Eikö se ole ihana, kun me saatiin Sparklesilta tänne näitä ihania koruja? Siis ihan mielettömän upeet. Ja mä en tiedä, kun näissä on vaihdettavat kivet. Joo, ajattele, mitä tulee miehelle halvaksi, ei tarvitse kuin kivet ostaa. Kato, korut on paljon. Mutta mä katsoin sulle, että ihana, kun valo osuu oikein, niin sulla on se kivi ja mekko ja silmät, kaikki saman väriset. Joo, tää on kyllä niin... Ihanan näköiset. Ihana tulee koko setti. Semmonen... Niin, tosi glamour, eikö se ookin? On. Niin. Ja nämä on kyllä niinku siitä kätevät justiin, että korvikset... Ei mieti silleen, että ostat vaan yhdet korvikset ja sitten vaan niin, sit vaan katsot, että minkä vaate ja vaihdat siihen sen kiven. Kyllä. Just näihinkin laittiin niinku tää bling bling. Upeet. Oh. Nythän on kato kaikki juhlat tulossa, niin nyt ajattelin mikä lahja-idea. Niin, nyt kun miehet ymmärtäis. Toivottavasti ymmärtävät. Toivottavasti. Pitää antaa joku pikku vink vink. Niin. Sille ei tule edes kalliiksi. Ei tule. Olisiko se tarpeeksi hyvä? Niin, se on miehellä aina hyvä. Joo, niinpä.